Tämähän lukee meidän sopimuksessa. Joo. Ei se toimi näin. En oo sanonut mitään sellaista. En oo, en oo. Haista paska. Iltaa, pääjärjestäjä. Turvamiehet! Turvamiehistäsi ei ole juuri nyt sinulle apua. Otet tänne mun vartioille! Sinunko vartioillesi? Arvanetkin varmaan millä asialla olemme. Mitä ideaa? Suostuttiin rahoittamaan sun pikkutapahtumaasi sillä ehdolla, että emme törmäisi minkäänlaisiin ongelmiin koskien sopimusta, mutta valitettavasti sinun kannaltasi näyttää siltä, että olet unohtanut sopitun aikataulun. Siis jos on raha-asioista kyse, niin koko summa on kyllä maksettu teidän Sveitsin tilille viikko sitten. Se on aivan varma juttu. Herra pääjärjestäjä ei tainnutkaan lukea koko sopimusta. Ainakaan tärkeintä, eli pienellä präntättyä. Täällä lukee, että korkoprosentti oli 9000. Ei tällaisia ole laskettu budjettia. Se on ihan hullu, ei. Et tiedä puoliakaan. Olisi varmaan parempi meidän molempien kannalta, jos sitä rahaa alkaisi löytyä pikkuhiljaa. Tätä meinaatteko se tappaa mut tai jotain? Ei, jotain pahempaa. Aiomme nöyryyttää sinua siihen pisteeseen, että itkut kuin pikkutyttö. Ja ellei se todella riitä, tämä kaikki tulee nauhalle. Lamerfest, koko yleisösi saa seurata tätä tapahtumaa. Eikä kuulkaa jätkä mua pääjärjestäjäksi valittu. Ei nää temput toimi. Rakastan sitä, kun me esittävät kovia. Voin vakuuttaa, että maailmankulut tekniikamme eivät ole pettäneet koskaan ennen. Mutta jos te haluatte tehdä tämän vaikeimman kautta, Voi Valtteri. Tähänkö sitä on tultu? Mennä tehdä tuolla. Herra Jumala! Ei. Oletteko te friikit kenties kattonut Yöritari ehkä pari kertaa liikaa? Yöritari? Mä en oo kattonut sitä kyllä kertaakaan. Heath Ledger on ihan kauhea. Ihan yliarvostettu jätkä. Näyttelee jotain homoa. Siis... Jumalauta.
No Saaremon moro. Kai meidän... Soitin vaan, että kai meidän kaikki rahastoitu tähän kunnossa. Ai joo, ai. Hyvä. Ei, et niinku taju mitä mä jos.